Nyt on kuulkaa orastava toivonkipinä herännyt tiimikisassakin. Ollaan 9. 5 parasta tosiaan saa rahaa, eli meillä on mahkuja tuota vielä sielläkin tuon eilisen Juuson huppitappion myötä, niin saatiin sen verran pisteitä, että pikkasen ollaan taas elossa siinäkin hommassa. Että kyllä se menestystä vielä vaatii ilman muuta. Nyt meni vähän myöhään. Kello tulee jo 22:00, me ei syö aamiaista. Nyt lähti Markus ja Juuso pelaamaan meiniä, ja Spade meni jo aikaisemmin aamulla. Chanfes vielä nukkuu. En tiedä mitä se meinaa. Ei ole elonmerkkejä ollenkaan. Mulla olisi tänään kahdessa on 50 teksu 5:ltä. Minkä voisi pelata. Sitten olisi 21.30, 350 shorthanded teksu. Sehän olisi näköjään myös omaahan 4-5 kortin omaahan 350 progressiivisella bounteilla. Ei ehkä minun juttu, mutta ei täysin poissuljettu. Ja huomenna on sitten se meinin kakkospäivä, mikä on tärkeä päivä. Joo, pitää katsoa, mitä tässä tänään kehittelee, mutta otetaan nyt rauhallinen aamupala kuitenkin ja mennään sillä eteenpäin. Joo, myös haluan palautettaa tässä videossa hyvä tämmöinen lifestyle-aspekti, että katsotaan miten vaikka Tallinnassa tai ulkomailla käydään kaupassa ja näin päin pois. Nyt on tämmöinen lifestyle-aspekti meillä, että pestään pyykkiä. Miten se tapahtuu Virossa? Varmaan ensin lähestymme tätä pyykinpesukoneetta, jos mahutaan vaan tästä välistä. Miten sitä yhdellä kädellä tapahtuu? Kipataan tuonne nuo likaiset pyykit, noin. Sitten laitamme tämän kannen kiinni, kuten Matti Kylönen sanoi aikanaan, että formuloissa kun autotaan kattaa, niin sen jälkeen pistetään kansi kiinni. On ollut vähän ahtaa tilaa täällä. Mitenhän tää onnistuu yhdellä kädellä, ettei tää kaadu koko tää tähän toiselta puolelta pylvästä. Hyvänen aika, tää ei taida onnistu. Sitten tarkkaan mitataan se jauheen määrä tuonne. Eiköhän se ollut siinä. Sitten terätämme tämän kannen kiinni. Meidän varmaan riittää tuo Rapid 30. Mikäs tää masina on? Liittyykö tää jotenkin tähän? Tuossa on joku nappi. Ainakin sähköt menee koneeseen, niin menee tuosta vierestä. Ja pitääkö tuota hanaa kääntää johonkin suuntaan? Mitä niinku mihinkään. Painetaan päälle ja katsotaan mitä tapahtuu. Joo, Jonesi on tämmönen kodin hengen tärtäällä. Hoittaa kotihommia. Lähteekö se pyörimään? Kyllä sieltä ihan lupaavia ääniä kuuluu ainakin vähän. Eiköhän se siitä. Sitten onkin kello jo 7:30 illalla. Pitinkin vähän tässä välipäivää. Itse asiassa vähän päätäkäs särkenyt koko päivä. Ei ole oikein täysissä voimissa ollut, mutta laittoi yksi kaveri viestiä. Jostain tiennytkään, että asun nykyisin Tallinnassa ja olin nähnyt Facebookissa näitä päivityksiä, niin käytiin sen katolla vähän istumassa päivällä. Ja nyt tulin tänne kasinolle ja se 250 teksussa 9 leveliä late regi. Se on alkanut siis 2,5 tuntia sitten, niin eli 3 tuntia tehokasta peliaikaa ainakin sitä late regiä. Niin ja tauot päälle, niin siihen ehditään vielä ja siihen mennäänkin. Mutta ekaan voisi vaikka syödä tuossa buffetissaan. Niin ja tärkeä asia se pesukone. Me laitoin sinne sen pyörimään ja sitten menin katsomaan Niilo 22 huoneeseen. Ja
huomasin, että eihän se mihinkään lähtenyt. Se piti se nutikka kuitenkin, se vesihana kiertää auki sieltä, mutta sitten se alkoi toimimaan ja pyykit on pesty. Mut joo, katsotaanhan tuo buffetti, mitä siellä on tänään. Tämmöstä meillä on tänään. Eiköhän me tästä napata pöyt. Näiden herrasmiesten luot. No niin. Sitten on syöty. Ja kattokaa, kuka täällä on jo näkynytkään taas. Onnistunut piilottelemaan hyvin. Kertoo käsihistoria. No niin, laitanhan tulla. Tupakat piilo, jos lapset katsoo. No jatka. Anna tulla. No bad bit storya täällä. Joo, virassa. Ei kun vaan. Tai ei olisi bad bit story, vaan siitä, miten päin voi pelata tai vittu. Aloitan alusta. Mulla on isossa painissa AK-ristiä. Kaisa, se mun kaveri, limppaa UTG:stä. Juholla tekee minireissu. Eka virhe. Mä lyön 3600, blindit on 3600. Kaisana maksaa nopeasti se. Juholla tekee sit 8600. Mm-hmm. Siinä kohtaa mun pitää mennä Oulin, et eikö mä maksaa sen. Paljon sulla oli niinku alussa? Mulla oli alkustäkki pikkasen ollut. Siis mainissa? Mainissa. Mm-hmm. Mä en saanut omia mielipiteitä, kun mä haluan teidän mielipiteet. Mm-hmm. Kaisan maksaa sen tosi nopeasti kanssa. Floppi on kakkonen, vitonen. Yksi risti. Mm-hmm. Mä tsekkaan, Kaisa tsekkaa. Juholla lyö, mä en muista pääsikö mä siinä. Ei mä pääsin siitä, ei pääsin irti siitä joo. Mm. Kaisa maksaa sen. Törnyn tuo ristikymppi. Kaisa tsekkaa. Sitten sieltä tulee 18 000. Kaisa miettii tosi kauhean kippaa. Mm. Kaisa oli rouvat. Niin paljon blindit oli silloin? 3 ja 6. 3 ja 6 ja silloin oli niinku 32 000. Refloppingit vois vaan no, olis pamauttaa mun, vaan. Siis mä nyt mun mielestä... Joku 50 blindin AK suitilla turnauksena. Eikä sinä nyt hirveen väärin voi mennä. Tiedätkö sä syykkäät itsellesi, et siellä on... Miks sen on isosti korottaa, et sillä naulat tai kallet siellä? Voin, siinä on. En mä tiedä mihin tää menee, mut Tyrisellä oli vahvasti sitä mieltä, että sillä on S-jätkä. Sit se lupas kertoo mulle sen jälkeenpäin. Mä sanoin, että en mä nuku ikinä enää, jos sä kerro. Mitä se nuku muuten? Ne en nuku kai, siis tiedä. Mitä on niin. Sitten Tyrisellä oli heti, että sillä on S-jätkä ollut. Ja sit kun vähän siis, sen verran hän aukasi sen, ja siitähän mä nyt arvaan, että ei sillä välttämättä ollut yhtään mitään. Kun se sanois vaan, että kyllähän se nyt tiesi, että te ette ainakaan osunut 10-25 floppia. Mä en osuttukaan. Mun Kaisalla on ne rouvat, mä en miettii, miten Kaisa pääsi niistä rouvista eroon. Mä en olisi varmaan päässyt. No odotellaan, mitä siellä on ollutkaan, se kertoo. Sit kun mä sanoin Kaisalle silloin, kun se teki riireisiä Juhola, jos mä olisin painanut siinä kohtaa ollut, niin hän olisi kipannut. Kun mä olin päättänyt siellä S tai kuninkaan. En mä taas muista, että mä pelaan ihmisen kanssa, ketä on 100 kertaa parempi kuin meikäläinen ja pelannut 30 vuotta ammatiksessa, niin sä katsoit kaksi blondia siellä, jollain nelosella vitosella herttaa tuutannut sinne kauheat riireissä. Ja sit vaan miettii, että en mä osunut siihen. No niin, sit mennään. Saadaan vähän vajaa parikymmentä BB:tä, niin tää on ihan mukava. Ruiskin tästä äkkiä taukoa aikaa, joku vartti ja taululla voi rekata vielä uudestaan, niin voi tässä vaikka ottaa arvan ja tuota. Sitten vielä uuden ammuksi. Ja tauko. Ei tarvinnut ottaa re-entryä. 28300 merkkiä ja tuota. Tuossa tuli yksi BB defendatti ja vihupaino. Tää löi ja mie painoin siihen kylkeen kaikki. Oli kärkikasi kiinni, niin tuota vihukipus saatiin sitten hyvä putti. Tältä näyttää siis taulu vielä. Tauon aikana saa rekiä lisää. Tulee varmaan joku 170 tähän. Jälkkärikahvi ja sen kanssa sata suklaa. Suositteli kuulemma, että Very Good Estonian suklaa on tämä näin. Testataan se, onko se hyvä. Tää on vähän iso minun mielestä, mutta okei. Okay. Thank you. You can have your sugar. Thanks. Sitten jatketaan. Karri on tässä vieressä. Karri nappasi 2,5 BB-pino on nyt ainakin triplattu. Varmasti 4x. No niin, kovaa tekemistä. Paineli täältä etupelosta rohkeasti sisään vanen merkit ja sit tuli välimaksu ja BB otti ja se köttelivät läpi. Eihän ne mahtanut mitään. Taitopeli. Ja taas karri painaa. Vitoset vastaan KJ. Mennään yli averaken varmaan, kun tää holli vaatii vitostaan. Vitonen naps.
Pöytä vaihtuu, reilu 10 pp tää on meillä. 36-4. Aha, täällä on Savi Aho ja täällä on kuopiolaisedustustakin tässä pöydässä. Sitten, oho, Filippiin päästiin näillä hiluilla. Ajattelin, että tässä ollaan perässä, mutta eipä ollaan, ainakaan paljon. No vielä on hertat meillä, suoratkin voi tulla. Ei enää voi tulla maitteen. GG, hertat tuli vielä vittuluna maali. Juuso totesi täällä tiimikisan kannalta heikkonakin, kun katsoo, mitä täällä on reilailemassa. Ja kyllä se on meillä nyt Juusona pannut tämän tiimin reppuselkään, että isolla pinnalla painaa. 44 mukana. Ei ole julkaistu monta menee rahoja nyt varmaan joku 24-25 tai semmoista. Niin 21 veikkaus. Yli 50 pinnoinen tapahtuma, että tulee reissun viides rahoitus jo sieltä. Satapinnanen, anteeksi korjataan, satapinnanen tapahtuma. Välillä on tullut kysymyksiä käteispelien koosta, että minkälaisia käteisiä on täällä. Yksi kolmonen teksu on pieni, sitten on 5-5, 10-10. No sitä ei vissi ei pyöri tällä hetkellä. Omppuu 2-2, 5-5 vielä kortilla, 10-10 vielä kortilla. 2-5, 2-5, joku on jonossa ja sitten tuolla tuolla. 35 on täällä jäljellä. Siellä on Hurja Jari ja... Oi, ja... Siellä on Juuso mukana ja... Siinä on tauko. Average-stäkki on tuommoinen... Onko se 15 bb:t? 7 tonnin pytty. Ja vaihtuuko siitä muut sijat vaihtuu? 23 rahoa oli 490. Tulisi mini-rahastusta. Otetaan Hodar ja Coke Zero. Sanoin, että tässä on huono hintalaatusuhde, mutta laitetaan sinne. Vitosen Hodar. Sieltähän juoksee pöytään. Käy välillä vessassa. Tässä nyt ei ole varaa menettää blindeja. Pöytä on taas vaihtunut ja Hurja Jarin kanssa samassa pöydässä. Eli Sarkoukin siellä, niin täytyy sanoa, että on kova pöytä kyseessä. 27 mukana kolmen päässä rahat, mä neljän sijaan päässä. Sitten pannaan Esa ja pannaan saun lämpöä, ollaan rauhassa. Ei pusketa mitään niinku keskiparia sisään, muista se. Hurja Jari kertoo kuplastrategiaa, edistynyt tästä strategiaa täällä. Nyt on vissiin kupla menossa, mutta meillä on tällä reiliporukka on. Reiliporukka tällä reilaa, niin meillä on vähän jäänyt tuo pelin seuraaminen. Katsotaan, miten sillä menee. Katsotaan tuo hullu Jari stäkki. Hullu Jarilla tuon verran. Onks Juuso vaihtanut pöytää? On. Sarkon stäkki. Joo. Hand for hand mennään. Siellä on meidän tiimiläinen pöydässä 37, siitä ykkönen näyttäisi olevan. Mikäs tahan stäkkitilanne tästä ihan vaivihkaa näin. Sata tuhatta. 210. Nyt meidät ajetaan jotain tää pois. Tiukka on kuri. 210 ja 145 on average. Ja yhden päässä rahat. Hyvä. Ja Markus pelasi tänään mainin ja kertoi ne tippumiskäden mainin sieltä. Kuulemma oli hauska. Käsis oli joku 50 bb, tai avasin siis hijackista. Ja kato, niin -3 bettä. Ihan vähän yli -3 bettas. Oltiin 50 bb, mulla oli AK offi siis. No siis normaalisti se on helppo painaa vaan 50 bb siihen. Kyllä sit mä menin ihan niinku mindfuck, se, niinku se sizing oli niinku niin hämärä. Sit mä vaan flaktasin, että katsotaan mitä flopilla tapahtuu. No flopilla tapahtui hyviä asioita, tuli SS10 floppi, se oli aika hyvä. Siinä oli siis väriveto, mulla ei ollut sitä värivetoa. Sit mä tsekkaan, vihu lyö siis sillä tonni, niinku tosi pienesti löi. Maksan sen. Sitten turni on akka.
tsekkaa, ja sillä oli ihan helvetin isosti. Siis sillä, että mulla oli joku 13 tonnia takana ja sillä joku 8 tonnia. Sitten mä rupesin miettimään, että mitä mä niinku enää piittaa sillä mun niinku... Mulla on siis ne kärkitripsit siinä, mutta tota, se vaikutti erittäin huonolta se tilanne, kun siis sen ison petin takia. Ja sitten se rangi oli niinku ihan levällä. Sitten mä mietin, että voiko olla joku QJ sillä väriverun, mikä se pelaa vaan tuolla, että se vaan niinku päättää. Painaa sitä, sitten varmaan mietin, että yli 2-3 minuuttia sitten siinä. Ja no sit loput maksoin, tai siis itse sovesin sen, siinä tuli niin vähän sitten ennen takana, niin se oli KJ, oli siis niinku turnannut sen suoraan, niin siinä sijainti kotiin, mutta se oli kyllä todella hämärä tilanne, kun mä menin ihan solmuun sit sen presaisingista, niinku, ja sit se oli niin turvallinen se floppi, niin sitten oli, no joo, se oli semmonen, ei ollut pietti, mä tikuolin sisään. Täällä aikaisemmin oli reilleen hyvä, kun puhuttiin Macaon peleistä ja tuli pakkarat mieleen, niin tuota, täältäkö se herrasmies sanoi, tuota, että onko se pakkarat, miten se meni se lainaus, että pakkarat vielä enemmän onnenpeli kuin tää pokeri. Hyvä tällä reilillä huudella, että pokeri täys onnenpeli, muut pelaa tuolla noin ja me ollaan täällä. Niin. Ne on onnenpelejä molemmat. Joku väittää, että ne jotain muuta, niin ei. Onko täällä Oulin tilanne? Ollaanko rahoilla? We are in the money! Juusulle rahastus number 5. Tuolla on myös eräs kuopiolainen tuolla näkyy tässä, joka on rahastanut jo. Onkohan neljäs rahastus tällä reissulla? Tässä kympillä ei pärjää. Siihen loppu meidän. Katsotaan sitä kuittia vielä. 490. Hyvää rahaa nuorille miehille, ei siinä mitään. Se on just näin. Jees, muutamia pisteitä tiimiin taas. Ja eiköhän se ole tää päivä tässä. Kello on jo. Tulee yksi. Ja me pitää 12 jatkaa sitä meiniä. Täällä pitää olla hyvissä ajoin, kun tulee varmaan jonoja. Niin pitää lähteä tästä nukkumaan. Mehän menisin pelata tuo shorthanded teksu, mutta siinä vissiin kulma saattaa kestää yli aamu kuuteen, niin eihän siinä ole mitään järkeä. Että melkein samoilla silmeillä saisi meiniä jatkaa, jos se menisi päätyyn. Niin tuota. Pelien tilanne tässä vaiheessa tämmönen. Huomenna tärkeä päivä, meinin kakkospäivä. Lähdetään valmistautumaan siihen. Hyvää yötä.